Itäkin tässä yritän pohtia, että mitä tässä oikein tapahtuu. No eikö nyt vähän syö jäädä, kun pyritään. Aa, tuhtuu vain, jossittelee. Okei. Elä vittu. Ainvein! Mitä ihmettä vaan, Veikon kanssa olisi ihmettä. Mä saavetin habaneroa nenää. Me ei nyt hyvänä kannattaa sieltä oksennut. Ei oksennut. Mikä pukkaa pikkusen. Ui helvettiläinen. Ei jumala on. Siellä ei vielä polttaa eikä pysty juman maitoa. Se on kun maidot nuotta. Joo. Masa on tulessa kyllä. Masa on liekeissä. Ei mitä näe emme. Ei elämäkki. No oli ainakin jotain actionia tähänkin iltaan. Oi jumalista, se oli aika extempore veto kyllä. No. Viso on ihan oikas, nyt on tätä kato rentua maratonia. Tää ei olla niin vakaa. Kuoliko se? Ei kuollu. Hyvin. Kyllä se vielä kouristelee siltä. Tuo näyttää ihan siltä, mikä se on Suomen kuulsi vatsasta puhuen se joku Jari, mikäli on hyvä. Niin sen nukealta näyttää Juho ihan täysin. Mikäs? Ariko vai mikä? Joku Ari se muistaakseni. Sen takia Juholla on tuima ilmiö, sillä joku käsi perseeseen. Juho oikein muistaa, se menee sumppatititiralla, niinhän se taisi olla. Sumppatititiratiritirallallei, niinhän se taisi olla. Siinä se taisi olla. Mä sain huuta. Se oli siinä sitten. Kohta saadaan varoitukset täällä, kun... keskellä yötä huudetta. Oikealle. Mä saan pääsään kattavaks se ikinä pelaa. Sitten ylös. Joo, no sitten mennään tuosta alas se tonne, mikä johtaa suoraan. Aariselle. Joo, no sitten siitä ylös ja sit suoraan. Varot sitä myyrää ja... sitten ylös, no ihan siististi, ja odotat siinä kun se myyrä tulee, tai tempaset sitä huivilla turpaan, noin, sinä väistit sen, ja sitten mennään ylös, ylös vai, sinne vai, ja myö. Pyykkä sen huivilla sitä päälle. Lätkäytä turpaa myyrää, ja sitten voit vaikka liitää sitä yli, kun sulla nyt on se viittakin, mutta no sä ajattelit, että saatat sen pois, koska sä et vissiin tarvi sitä. Ei ja... sisällä vielä viittaa. No joo, mutta sitten mennään alas, sillä lailla ei nyt näin alas, mutta sinä nyt halusit mennä, niin... onko nyt hyvä fiilis? No ei tietenkään, ja ylös sitten. Olisit vain mennyt ihan ylös, koska... kyllä kuuntele, kannattais kuunnella, että menet nyt ylös. Kyllä mä tiiä, ja nyt mennään ylös. Noin, ja ylös, oikealle ylös. Noin, ja sitten vielä ylös. Noin, ja sitten annat sen siellä se jenkkifutispelainen, niin annat se murtaa sen koko seinän läpi. Mene vaikka sitä vastaan tervehtimään, mutta älä hajota siitä alhaalta, että... meet sinne, missä se nyt pyörii. Eli ylöspäin tästä näin. Niin, vielä. Että annat se hajottaa sieltä. Ei, ylös. Noniin, nyt. Noin, nyt se on siellä ja nythän se jatkaa tuossa vähän matkaa. Nyt sä voit jatkaa siitä matkaa ja oot umpikuja. Ja sitten saat jatkaa eteenpäin. Eli alas. Mistä sä tiesit, että siellä on se ihme putaaja? Näin sen. PES 13 tuo hirnuu ihan saatanasti, kiitos Masa. Se oikee, nauru pidentää ikää. Ei.